Tervetuloa Urpon läskiherkkuihin ja tänään teemme semmoisen yhden kattilan ihmeen. Eli tästä tulee nyt tällä kertaa lasagne. Ja yritetään tehdä se nyt tuossa yhdessä kattilassa. Nimittäin mä oon nähnyt aika monta semmoista videoa tuolla YouTubessa, jossa sanotaan, että nyt tehdään yhdessä kattilassa ruoka, mutta sitten siinä onkin sitä ruokaa tehty useammassakin padassa ja paistinpannussa, niin tehdään me nyt sillä, että tehdään se yhdessä. Ja laitettiin pekoni tuonne ensimmäisenä tuonne niin kuin kylmälle pannulle, tai siis kylmään kattilaan. Ja sitten seuraavaksi, kun se rupeaa vähän kuumenemaan tuo pekoni ja irrottaa rasvaa, niin sitten laitetaan siihen vähän voita ja sipulit laitetaan sitten siihen sitten seuraavaksi. Ja sitten sen jälkeen jauheliha. Mutta odotellaan nyt, että tuo pekoni tuosta vähän kuumenee ja pannu kuumenee. No niin, nyt meidän pekonit sihisee ja suhisee siellä jo ja pistin levyä vähän pienemmälle. Niin laitetaan sinne pieni nokare tuosta voita ja sitten nämä meidän sipulit tuonne. Sipulit kanssa sinne. Tässä on 4 sipulia suurin piirtein. Ja tämä sitten tässä niin on juusto. Nimittäin tässä on muutto nyt vähän vielä semmoisessa vaiheessa, niin en löytänyt juustoraastinta missään, niin viipaloin sitten sen juuston tuohon ja sillä sitten yritetään pärjätä. Katsotaan, että miten se tänne sitten sekaantuu. Ja tässähän nyt ei ole mitenkään tarkoitus näitä hirveästi ruskistella. Mä aion tämän padan laittaa vielä kattilaan, ei kattila kuin uuniin laittaa tämän kattilan. Niin siellä sitten tulee sitä pehmeyttä näihin sipuleihinkin varmaan. Ja tässä nyt vähän näitä makuja irrotellaan niin sanotusti tässä. Ja laitetaan sinne tuosta vähän suolaa näille sipuleille noin. Ja niistä vähän lähtee nesteet ja maut irti. Mä en nyt tiedä, että sopiks nämä kaikki mun varaamat aineet tähän kattilaan. Tää on 4 litran toi kattila, mutta kyllä mä uskon, että nämä pitäisi sinne mahtua. Eli nyt näitä vähän aikaa tässä vielä pyöritellään ja annetaan nyt vähän siinä pehmetä ja ton pekonin kypsyä, niin laitetaan sitten niin siihen jauhelihaan. No niin, nyt ne on siinä tarpeeksi muhinut, niin tehdään tuohon tilaa tuohon keskelle ja laitetaan siihen meidän jauheliha. Ja sitä meillä on nyt. Jauhelihaa on tähän lasanien tulee reippaasti jauhelihaa, niin sitä tulee peräti 2 pakettia siihen, eli 800 grammaa. Ja nyt sitten yritetään vähän sitä painella sinne, että edes vähän tulisi pintaa sille. Noi sipulit on tuossa reunalla, mikä ei ole ihan niin kuuma paikka. Noin. Siitä tuli nyt puoli kattilaa sipuleista ja tuosta jauhelihasta. Ja sinne pitäisi saada vielä tomaattimurskaa ja sitten sitä niin sanottua juustokastiketta lisäksi. Joo, tää on niinku tämmönen yhden kattila ihme. Toihan teki toi Vesikielellä kanava. Yksi minun suosikki kanavista. Kannattaa tilata se. Itse asiassa mä pistän tähän
videon kuvaukseen linkin tuohon alas, niin tilatkaa ihmeessä vesikielellä kanava, niin siellä tekijäni teki semmoisen kanssa yhden pannun lasagne, mutta hän ei käyttänyt uunia siinä, että hän teki sen ihan niin kuin niin ja hyvin, niin siinä yhdessä kattilassa. Ja itse asiassa siitä minä vähän innostuin itsekin tekemään, että minäpä teen kanssa oman version tästä. Ja se on nyt tässä tulossa se meikäläisen versio siitä yhden kattilan tai pannun lasagnesta, mutta aika moni tekee sen sillä lailla, että ei laita sitä uuniin, mutta mä ajattelin laittaa se uuniin vielä ihan vaan sen takia, kun on uunia, niin uunissa siitä tulee sitten niin kuin vielä ehkä parempia. Tämähän ei ole mitään niin kuin pikaruokkaa tämä lasagnen teko. Mä oon nähnyt semmoisia ohjeita, missä tehdään pikalasagne, mutta lasagnea jos rupeaa tekemään, niin siihen pitää uhrata aikaa. No ei se paljon ottanut väriä kyllä vielä, mutta ei se nyt siitä väristä ole kiinni, kunhan se nyt vähän pääsine kypsyy tämä meidän juttu. Noin, sinne tuli jo vähän väriä, se on vähän, noin. Ja annetaan olla noinkin päin jonkun aikaa tämä, ja niin kun ruvetaan maustamaan sitä, niin pidetään tässä nyt semmonen tauko, että noi jauhelihat kypsyy, niin päästään jatkamaan. No niin, nyt sitten ruvetaan maustamaan tätä vähän, niin laitetaan sinne suolaa semmonen 1 teelusikka ja 2 teelusikka. Noin, suolaahan tarvii lisää vielä, kun tähän tulee sitä tomaattia. Sitten laitetaan mustapippuria. Tää on mun teelusikan mittakin hukassa, niin pitää vaan arvioida tää mausteiden käyttö sillä summan mutikassa. Ja laitetaan savupaprikaa sinne kanssa. Noin. Ja sitten mulla on oreganon jämät. Laitetaan ne kaikki sinne. Noin. Ja sitten sekoitellaan koko systeemi sekaisin. Tämähän on tämmöstä ihan sekoittamista vaan tää. Tää ei ole mitenkään vaikeeta tämän ruoan laitto. Tässä vaan laitetaan aineet sekaisin ja sitten toivotaan, että lopputulos on hyvän makuinen. Joo, noin. Ja kohta me laitetaan sinne lisää makua. Pistetään nimittäin tähän oikein semmoista erikoisempaa juttua kanssa. Nyt tää alkaa olla sitä vaille selvä, että kaadetaan sinne ensiksi 1 purkki tomaattimurskaa, noin. Tuolla lailla. Ja niin kuin näette, niin kun nähän jää vähän tätä tomaattijuttua, niin tehdäänpä se sillä lailla, että mulla on tässä tämmönen hauska can of gin, amerikkalaista punaviiniä tölkissä. Mä ostin tän Ruotsin tuolta Haaparannasta systempuulaaketista ja en ollut ennen nähnyt viiniä tölkissä, niin tehdäänpäs tämmönen, että kaadetaan sitä vähän tuonne purkkiin ja katsotaan, että saadaanko me viinillä huudattua kaikki tomaatit sieltä pois ja pistetään viiniä tonne mausteeksi tonne lasanien, koska sehän kuuluu ja hyvin se huuhtoutuu. Ei siinä mitään. Nyt sitten sekoitellaan ja tuossa viinissähän on alkoholia ja se kyllä haihtuu tästä ruoasta pois, että siitä ei ole niinku pelkoa, että tätä syödessä tulisi
humalan. Mutta laitetaan sitä vielä vähän lisää sinne. Tuolla lailla niin kuin suurin piirtein puoli purkkia. Ja maistetaan tätä. Maistuu ihan punaviinille. Ei paha. Ei paha ollenkaan, mutta jätetään se juotavaksi sitten tämän lasanien kanssa. Ja nyt tässä, kuten näette, niin on tuota nestettä on jo jonkun verran. Siinä on sitä punaviiniä ja tomaattia. Niin nyt sitten tässä vaiheessa niin meidän kokkien kielellä vähän redusoidaan tätä, niin annetaan tämän nyt niin tuossa hiljakseen kiehua ton nesteen pois, niin tuosta tulee parempaa tuosta jauhille ja kastikkeesta, niin palataan siinä vaiheessa, kun tämä on neste vähentynyt tuosta nyt radikaalisti. No niin, maistellaan tässä välissä vähän, tässä kun tämä vielä porisee ja kiehuu tämä meidän pata, että tarviiko tähän laittaa suolaa tai muita mausteita. Maistetaan tuolta ihan suoraan näin vaan. Katsotaan. Tehdään nyt semmonen temppu, että laitetaan sinne mausteeksi vielä tosta, niin murskataan lihaliemikuutiota. Kun mausteet on vähän kadoksissa vieläkin, niin näitä onneksi löytyi nyt. Esimerkiksi basilika multa on hävinnyt jonnekin. En tiedä minnekä vaimo on laittanut, kun vaimo on vastannut keittiön sisustuksesta nyt, niin niitä on tuolla laatikoissa pitkin ja poikin, kun ei ole vielä tilaa löytynyt kaikille, niin. Helppo syyttää toista tässä hommassa. Niin sekoitetaan noin tonne. Tässä on vielä edelleenkin tätä nestettä reilusti, niin tässä vaiheessa se leviää hyvin noin lihaliemikuutiot, joten annetaan vielä porista jonkun aikaa. No ihan imee sitten ne lasagnelevyt, mitä mä tähän aion laittaa, niin kyllä tuota nestettä sitten aika tavalla tästä, että ei olla huolissaan siitä nyt. Niin. Jokohan ne hävisi sinne noin nopeasti. Nopeastihan ne häviää yleensä noin lihaliivikuutiot. Mutta ei, kyllä ne vielä tuolla pyörii jossain. Niin, annetaan nyt vähän aikaa tasaantua ja maistetaan sitten. No niin, nyt tuli laitettua ne lihaliivikuutiot, niin maistetaan. Makua tuli selkeästi lisää, mutta laitetaan sinne soijasoossia. Olisikohan tuolta paremmin noin. Noin. Ja. Laitetaan vähän chilistä sinne potkua. Noin. Ja laitetaanpa nestettä tässä välissä lisää sinne. Eli kaadetaan sinne purkki kuohukermaa nyt tässä välissä, niin tulee kunnon kastike meille. Ja nyt kun siinä neste lisääntyi, niin saadaan vielä keittää sitä kasaan sitten lisää. No niin, nyt siellä on, lisäsin tuossa kuvan ulkopuolella sinne ihan vähän pippuria ja paprikaa, kun ei osunut tuo kamera päälle, mutta toi chili on aika tujua, niin se antaa tähän hyvin potkua. Ja sitten mä myös ikävä kyllä kuvan ulkopuolella laitoin sinne ketsuppia jonkun verran ja lisätään sitä vielä töräys noin. Siitä saadaan semmoista makeutta kanssa tähän juttuun. Noin.
Ja viinistä tuli sitä ja tomaatista semmoista happamutta, niin tässä on kaikkia juttuja alkaa olla sopivassa määrin. Ja nyt meidän pitää varmaan ruveta sulattelemaan kohta tuota juustoa tänne sekaan. On aika hyvä. Ruvetaan laittaa tätä juustoa tätä sinne sulaisen. Sitten laitetaan noita lasagne-levyjä kohta tänne. Rikotaan ne tänne sekaan. Tästä tulee varmaan semmoista aika venyvää kohta, kun tää juusto. Tää on ihan tavallista kermajuustoa. Eikä tätä nyt mitenkään älyttömän paljon oo. Juustoraasteenahan taisi mennyt varmaan paremmin, mutta mulla on tossa kyllä juustoraastetta valmista, että saadaan kyllä siitä. Tähän meni todella näppärästi sinne sekaan. Ja sitten otetaan, meillä on tämmönen vielä juustokastikkeena tämmönen koskenlaskija, ruoka et chili, niin laitetaan sekin tässä vaiheessa, koska tää kattilan lasagnehan on semmonen, että tähän ei niitä kerroksia saa kuin semmoset huippuammattilaiset. Mäkin mietin, että pitäisikö tehdä tästä silleen niinku näytösluontoisesti silleen kerroksittain, mutta ajattelin, että en viitti ruveta sitä vaivaa näkemään. Nehän olisi voinut työntää tuonne sillä sujauttamalla ne lasagne-levyt, mutta se olisi ollut niin hirmuinen operaatio, että meikäläinen ei siihen lähde. No ja tämäkin alkaa olla tyhjä. Tämä niin kuin, tässä on kaikki lasagne-ainesosat tulee kyllä tähän, että hyvä on. Ei tämä ainakaan tämä juusto tätä pahenna. Noin. Kyllä, kyllä. Näin. Ja tässä on niin. Katsotaan, sinne sopii kyllä vielä sopii toinen kerma sinne. Tuollainen pari desiä, niin saadaan sitä nestettä sinne, mitä äsken haihduteltiin pois, niin saadaan sitä nyt sinne lisää. Ja sitten ruvetaan tätä lasagnen revyjä sinne rikkomaan. Näitä ei tarvitse mitenkään hirveän pieniä olla. Jos mä olisin halunnut kerrosjutun, niin mä olisin työntänyt tuolla lailla sinne ja sinne tulee nyt pari isompaa palaa. Mutta näin tämä käy. Ja jos haluais niin jää tämän niin ilman uunia, niin tämähän onnistus sillä lailla, että keittelistä vaan tässä niin kauan, että noi lasagne-levyt on sopivan pehmeitä, mutta minä laitan tämän tuonne uuniin. Tästähän tuli aika sopivasti. Tähän jää semmoista pieni, tämähän ei pitäisi hirveästi turvota niin kuin tuolla uunissa kaiken järjen mukaan, mutta joskus ruuat turppoo sillä lailla, että ne tulee ylittä, mutta tämän ei pitäisi tehdä sitä. Ja sitten sekoitellaan sitä niin kauan tällä lailla ja näitä yritetään näitä levyjä saa sillä irti toisista, ettei sinne tulisi semmosia hirmosia lönttejä, vaikka sehän on oikeastaan väistämätöntä, että niitä tulee sinne. Mutta nyt se on siinä niin kuin laitettu. Otetaan vielä viimeinen maistiainen tosta, että miltä se maistuu. Pistetään levy jo nollalle. Tämä maistuu nyt niin kuin syötävän hyvälle, sanotaanko näin. Ja mulla on uuni 175 astetta, niin. Sitten mulla on tässä mustaleima raastetta, niin laitetaan tää raaste tähän päälle.
Tää käytin siinä hernekeittovideossa tätä raastetta. Eilen tein sen, niin sehän on tullut jo ajat sitten se niin. Siihen meni sitten loput. Noin. Sillä lailla. Ja sitten tää laitetaan, kun on kuumat, ei oo kuumia, laitetaan tonne uuniin paistumaan ja palataanpa siinä vaiheessa, kun se on niin maistelu kunnossa. Semmosta se oli, kun oli 40 minuuttia uunissa. Tämähän on nyt, juusto meni tonne valuu tonne, jota ihan aika vetelää on, mutta annetaanpa sen siinä vetäytyä nyt semmonen, sanotaanko puoli tuntia, tunti, niin katsotaan minkälainen se sen jälkeen. No niin, nyt tää on sitten levännyt peräti 40 minuuttia ja tää on vieläkin varmaan ihan kuumaa. Mutta katsotaan minkälaista tästä nyt tuli sitten. Otetaan sitä täältä. Noin. Vielä tää valuvaa on. Mutta. Maistamallahan se selviää, että tuliko syötävää. Ja maistetaan tosta ihan noin. Ainakin tää on niin sanotusti lihaisa. Tää on just sopivaa syötäväksi. Tää maistuu yllättäen lasagnelle. Ainoa erohan tässä on se, että tässä ei ole vehnäjauhoja. Se tästä puuttuu. Niin kuin. Mutta muut aineet tässä suurin piirtein on. Ja tuli ihan ok ja tuli aika reilusti tätä. Ei muuta kuin tekemään helppoa ruokaa. Ja levytkin on ihan sopivan pehmeitä. Eli onnistuu. Tykkää videosta. Jaa kanavaa kaikille. Kattelen niitä vanhojakin videoita. Ei muuta kuin heippa!